tässä arvontalapussa on Tuomas Laakkosen nimi. Minnukki ihan herätti. Elikäs! Aloitetaan sillä vähän nyt negatiivisella asialla, että nyt miltä nyt tuntuis, jos nyt et saa tätä hommaa. Koska nyt jonkun teistä menee. Ajatuksia ilmoille kameroille. Arvontaan on tänne menee. Tuolla on nimet. Eli täällä on 25 sinun nimeä ja 20 nimeä, eli 5. On prosentissa kuitenkin aika paljon, koska nimi on niin vähän, mutta tästä pitää jomma tumma. No, tässä en vielä ole siihen. Eli nyt kumpahan sinne lähetelette. Ja mietin nyt, minkä valit. No, kestä elää sitä heti aukaisin, sitä vähän vielä fiilistellään. Nyt on yksi kädessä. Ennen kuin julistetaan jengille, että kuka tän on nyt vienyt tän meidän kampanjan. Niin tästä pitää vielä tsiikata, että oliko muuta sanottavaa. Ei tässä kyllä nyt oo. Siitä vaan ja sano kovan äänen. Tuomas Laakkonen. Oikein! Onneksi olkoon, joo. Tuomas voitti! Nomi! Paljon sulkkoa! Verkule! Miten? Ai. Mitä tuntuu? Kameran tuurille. Aika hurja. Siis ilman ajan. Tuka rattukka tänne eteen tuntukin. Mitkä fiilis? No. Sanoin kuvailemattomat. Mä annan tarkkaan homma. Kyllä. Ja porattiin. Ja Susanna on nyt kehittänyt semmosen jonkun bonuksen tähän hommaan. Kiitos tosi paljon tässä vaiheessa, että olit mukana. Kiitos. Todella paljon. Ja onneksi olkoon. Onnitteliko vielä? Kyllä on. Katsotaan minkä takia nyt niin Tuomas pääsi tähän hommaan. Sitten pitäisi tässä vähän nyt kertoa minulle, että miksi? Kerro vaikka itsestäsi vähän, että minkälaisia luonteita sulla on tai... Tämä on niin vaikea kysymys, mutta niin kuin miettii ajamiseen, nyt ruvetaan ajamaan ajokortti, että käypikö sinun luonne tähän hommaan? Käy sillä, että minä... Kerro vaikka itsestäsi joku hyvä luonteen piirre asia, vahvuus. Tämä on tosi rauhallinen tyyppi. Joo. Se on hyvä käsittely tietenkin. Joo. Omasta mielestä rauhallinen ja... Joo. Mitäs heikkouksia luonteessa? Sano vaikka yksi. Ehkä me luonteen liian, vähän liian äkkipikainen tai semmoinen, että saattaa jossain asiassa mennä ehkä vähän liian helposti hermottua. Joo. Sittenpä kerro, miksi just siut meidän pitäisi valita tähän meidän kampanjaan? No. Hakemuksessahan me kaikkea kerroin, mutta Se oli hyvä se sun hakemus, me luettiin. Lyhyesti tosi kova tarve ajokortille. Joo. Ja nimenomaan just noihin työmatkoihin ja ylipäätänsä helpottaa se kaikkea elämissä ja sun muuhun kaikkea päässä autolla liikkumaan, mutta tuossa on vähän tyhmää, että me ei voitaisiin ajokortin kottaa. Koska? Koska mulla on jo ajokortti. Ja siihen Susanna, oot voittanut just autokoulun uutisen ilmaisen ajokortin. Tsiika! Sinä, Susanna, olet juuri meidän etsimämme henki. Vai mitä? Eli hän on siis oikeesti nyt Roy, Lauri, Ei jää Ei jää, hän on Lauri.
Hänellä on ajokortti. Sinä olet. Mä rupesin tuossa lopussa kuuntelemaan. Mitä hittoa? Kampanjan. Ja nyt lähdetään sitten vetämään kuule hommat eteenpäin.